kauniit oleanterit kukkivat punaisina kuistina. Istuin penkillä magnolian alla, siemailin tähtiolutta. Aurinko paahtoi kuumasti, kaukana alhaalla häämötti La Sagrada Familia. Horisonttiin piirtyi meri. Satupuistossa maahanmuuttajat kauppasivat vesipuhuja. Muusikot soittivat musaansa, myivät levyjä. Värikkäät matkailijamassat täydensivät olemassaoloa kaudin suunnittelemaa keskeneräiseksi jäänyttä puistoa. Laskeuduin siestan aikana vuorelta kapeita katuja pitkin El Carmen. Vihannesputiikit olivat yhä auki. Äijäbaareissa kävi kova kuhina. Kaasumiehet kärräsivät, kolistelivat kepeillään oransseja pulloja. Mäkeä ylös ja alas. Kilinkolin, klink, klonk. Juhannusaatto oli hiipinyt varkain Barcelonaan. San Juanin kakut keikkuivat kauppakasseissa ja kainaloissa. Yön lämmössä kuuntelin sängyssä läheisestä leikkipuistosta kantautuvaa ujelusta pauketta suhinaa ja rätinää. Shocking Blue Venus vonkui yössä. Aamulla painepesuri uuttoi leikkikentän betonista eilisen